Nonni, ilta katsojat. Päässään kattoo Xbox ja Big Moviesin peliä ja nyt olisi kyllä Xboxin kannalta erittäin tärkeää kyllä saada niinku tasuri edes väännetty. Mitä kävin katsomassa noita matseja, miten on mennyt, niin ei olisi varaa oikein ottaa 2-0 kuokkaankaan. No se on ollut vähän meidän erikoisuus pelata niitä tasureita tällä kaudella. On joo, ne tasureita on kyllä kiitettävästi, mutta se on sellainen kiikun kaakun tuo kasissa te ootte vielä. En ihan tarkkaan sitten katsonut, että pystyykö sitä edes kukaan kairaan loppupeleissä tehdä ohi. Paitsi jos siinä käy sitten semmonen, että tulee se luovutusvoitto. Sitten minusta Xboxi tippuu armotta ulos. Ja se riski on aina olemassa. Onkas mä muuten mutella tonne striimiin tällä hetkellä? Ei pitäisi olla. Ainakin ääne pomppii tuossa, kun sä poristat. Okei. Ai, Joo, kuuluu. no niin, Jamppa. Kiitos, Jamppa. Niin, helpottaa, ei tarvitse miettiä sitten tämä enempää näitä asioita. Joo, mulla oli tossa musat vielä hiljaisella taustalla, niin ei vaan kuulunut kunnolla tosta niitten läpi. Jees. Myyrä meinaa, että ei oo ja Jamppa laittaa tätä hyvin kuuluu. Luotetaan Jamppaan nyt. Sulla on varmaan jo tietoa näistä mapeistakin, mitkä on niinkö bännisäinen ne boksin kannalta. Joo, kyllähän Nähdäänkö siitä. yllätyksiä tänne? No en usko. Kato, kiitti followerista Penny Talks. ...320 seuraajaa, aika kova lukema. On jo, vaikka pitkä aika meikällä on ollut taas vähän niinku jäisä tämä striimaaminen. Mutta ainakaan Anubista ja pölyä ei pelata. No joo. Kovat pelaajat on kuitenkin boksillakin kentällä. Pingviinillä on vähän heikommat tatsit niinku tässä porukassa. No Pingviini ei oo kauheasti pelannut tällä kaudella. Tässä on istunut rannalla. Eli ne 3 kopla on nyt kuitenkin Nuke, Vertigo ja Ancient. Tulisiko sieltä ylläri Vertigo? No tätä mä vähän lähdin miettimään, että tuleeko boksin puolelta ylläriä vai onko tämä mennyt Big Movesen kannalta. Joo, moro Jepanderi. En heti huomannutkaan, että olit kirjoitellut sen. Ei näköjään me päästy tällä kertaa. No ei. Eli boksi on ottanut Ancientin. Näyttäisi joo. Big Moves ottanut Nuke. Aika mielenkiintoista on. Aika mielenkiintoista on. Otan tuon IP. Lähden tätä perunaa kiihyttämään tonne. Mä vittiin nyt laittaa niitä videoita pyöri, kun mulla on ollut koneen kanssa vähän niinku ongelmia, että loppuuko muisti kesken vai mitä täällä tapahtuu, niin se ei oikein kestä noita oheistoimintoja tässä latausvaiheessa ainakaan. Niin joo, ja sulle piti käydä vielä aukaisessa. Mutta niin me teen nämä viritykset täällä ensin. Yes.
Ja meikäläinenhän vähän katon, unohan sen pari minuutin päästä, mutta se, muistuta sitten, että unohiksää jotakin. Joo, kyllä tää ainakin lonssas nyt helvetin hyvin, kun ei ollut tuo video päällä. Joo, viimeksi ei käynnistynyt tällä samalla tavalla, mutta hetkinen. No, odotellaan, että tänne tulee nyt muutakin porukkaa. Sekin tuntuu niin jahamelta, vaikka 200 fps. Toivon mukaan ei sitten nyt eikä lakaa tuossa, kun pannaan se striimi vihdoin viimein sitten tulille. Joo. No niin, sieltä ensimmäiset on kuitenkin. No, myyräisi. Sitä ei auta pelätä, pitää vaan ja ampua päähän. Välillä se ei suju, mutta joskus se taas sujuu. Kyllä näyttää niinkö. Näyttäis niinkö pyörivän tuossa. Mä nyt hukkas. Sulla vissiin nyt näkyy se, Antsa. Vaikka laittaa aina oikean päälle siellä. Nyt kyllä. Okei, no niin. Nyt on katsojillekin sitten aukastu tämä. Ja vielä tässä vaiheessa laitan ton. No. X-Spec. Mä autodirektori. Ja et sä nyt jamppa niin hukassa oo. Eihän tämähän muuttuu loppupeleissä aika vähän aikaa. Täytyy vähän nostaa Antsa ääntä. Mä en mennä nyt kuulla pelialta sua. Se saattaa aina välillä vähän niinku nykiä, jos mä joudun käymään tuolla työpöydällä. Äläkää ihmetelkö se tykkää vaan ropota ääntä. Se ei oo kuin 100. Joo, tääkin toki rasittaa, kun sulla on nyt kahteen auki tää, kun tää on erikseen mulla ja sitten on toi. On joo, mutta ainakin mulla näyttää tuo streami, että se ei nyi. Joo, kyllä tää ihan... Joo. Sehän se niinku tärkeintä on, että... Niin. Ja tätä mä vähän uunastelikin, että tää alkaa niinku oikeesti nyt kyykkää tää kone, ettei kovin ihmeellisiä päivityksiä tarvii enää CS tulla, niin striimaaminen tällä koneella niinku loppu. En tiedä sitten, että auttaisiko ne pelkät muistikammat, että niitä nyt laittelis tonne lisää, kun niitähän melkein saa kiittämällä noita nelosia. Niin, se on aika pelättävänä olemaan. Joo, ne on aika edullisia, mitä mä kattelin niitä kampoja, niin se on tuon vitonen, kauan se on ollut myynnissä, on se niin vuoden ollut myynnissä. Niin, kyllähän se vaikuttaa aina noitten pienempien kampojen hintoihin. Joo, ei se paha hintainen laastari oo nopeeseen apuun kyllä. No se on kyllä, että ne en nyt muista vittu paljon se oli, mutta ei kyllä se ihan kympeistä niinku puhuttiin.
Joo, ja niitähän varmaan voi löytää kyllä niin käytettyjäkin settejä. Niin varmasti löytääkin, mutta mä oon vähän semmonen, että mä en mielellään niinkö käytettää laittaa. Joo, onhan niissä tietty aina omat riskinsä. Olikos meillä muuten tuo Spekkinen, eikö se näyttää tuhkia vaan seuraa? Seuraa tappia. Täällä pistetään henkisesti varmuudessa auton jyntellä. Joo, se on, kato heti pitää ottaa niinkö löysät pois ne. Hetkinen, oliko Spikmoves, oliko se siellä 2? Taitaa olla joo, tai ainakin siellä päin. Ei oo enää kuin näitä kärkipääjoukkueita vastassa tällä kaudella. Big Moose ja Konkole on sitten ensi viikolla. Joo, Konkole oli minusta vitoa, ja mä ihan väärin. Joo, Väärin toki niinku siellä on muistin. kärsit 2 kertaa sitä luovarista, että Onko siinä on Konkolella jäänyt 2 pisteet luovaria? muistelin, että sanoin, että on 2. Yhden ainakin on joutuneen Joo. valitettavasti antaa. Joo, tuo on vähän ikävää tuo luovari homma, että toivottavasti sitten ensi kaudella sitten olisi pelaajia tarpeeksi, ettei tarvitsisi niitä luovareita olla jakaa. Joo, se on vähän siinä aina kärsii vähän useampikin osapuoli noista. Joo, itse asiassa viime viikolla on Big Moves sillä joutunut luovuttaa, jos se mä ihan väärin kattonut. Käydäänkö ite miettinyt tässä pappaliikassa pörrännyt, että 7 pelaajaa, niin se olisi oikein hyvä semmonen kokoonpano. Jos siinä on 8 tai enemmän, niin siinä tulee sitten pelutusongelma. Se on vähän joo, sitä meilläkin oli silloin viime kaudellakin. Vähän vaikea jakaa sitä peliaikaa kaikille, ja sama rosterihan meillä on tälläkin kaudella, mutta on ehkä vähän sopusammin saatu se hoidettua kuitenkin. Joo. Se on... Meilläkin useampi kaveri kuitenkin tekee vuorotyötä ja päivystyshommia, niin joutuu pakostakin olemaan pois, niin niitä ei voi välttämättä sitten peluuttaa niin tasaisesti. Mutta... Joo, se että luovareita meidän ei ole tarvinnut viettää boksissa ikiin. Aina ollaan kuitenkin ne pelaajat saatu. Aina joo, eikä ole yhdelläkään kaudella jäähän vielä pelin toteutus kiinni siitä, että viime hetkellä jouduttaisiin raapiin joku vielä servulle. Mutta... Joo, kyllä ne on hyvin paikkansa pitänyt, että ketkä on ilmoittautunut, ja Xboxista täytyy edelleenkin sanoa, että se on hienoa, että se on ne, ketkä jää varallekin, niin ne on kuulolla kuitenkin. Eihän se, joo. Jos tuo netti menee, niin minkä sä teet? Ethän sä vaan sille voi ite mitään. Sä vaan joudut niinku oottaa sitten, että jos se saa seuraavaa karttaa sen netin takaisin, ja sekin on vain jos. Jos ei sitten puhelimella onnistu jakaa. Sekin on aina vähän semmoista tietynlaista se mobiilipelaaminen. Onko mulla se vanhempi poika, kun se pelasi niitä ESEA-matseja justiin Elisaa varten, niin kriittisellä hetkellä niin rundin alussa meni netti. Muu tiimi joutui sitten 4 pelaajalla kairaa, että sai toiseen karttaan kuitenkin sitten se varapelaaja raavittaa. On se on vaan armotonta. Sille vaan voi mitään. Jaha, joko täällä alkaa olla lämpärit taputella. No joo, Snäki pelas 2 kautta. Valokuitu oli kaivettu talon nurkalle, kun sitä ei saatu kiinni. Joo, se on aika tylyn näköinen katto, kun se kaapeli roikkuu siihen, että tuohon ne pitäisi yhdistää tuon boksiin, mutta ei. Kyllä Itselläkin oli se... Viime keväältä. Joo, itselläkin... Riemun kiljahdukset laneilla.
Silloin kun mä aloittiin X-Rayssa tämä uraan, niin mulla oli se, mikä ihme nettipurkki se on, mihin työnnetään se SIM-kortti sisälle. Niin, voi sitä itkua, kun se vähän väliä pingasi niin sataseen. Joo, ei se ei oikein oo herkkua. Toki CS2 se taitaa vissiin olla jopa vähän eduksi, jos on pientä lakia, ainakin joittenkin mielestä. Mutta Niin joo. tää pelihän on vissiin vähän paremmin optimoitu huonommalle nettiyhteydelle. Mutta Joo, ei ainakaan itseään niinku mietellä mitään nyt pätkääkään pelata sillä. Vittu kun se vähän väliä niinku jää kuvaan, niin. Ja sitten mulle piti vaan lähetti poika S hiasta, että tää on kaapelitalous, niin mä tai on vai? No sitten mä sitä Telialta aloin selvittämään, niin sitten joo, kyllä tähän saa sen kaapelimodeemi ja niin. Eikä mä muutin tähän, niin mä ihmettelin, kun tuon yhden talon päässä on kato harava. Niin tässä on 3 näitä rivareita, niin 2 on kaapeli ja 1 on antennirivi. just. Niin, no ei sen takia mulla ei niinkö käynyt mielessä, että ei, mä saisin sen kaapelipoksin tähän, kun jotakin se poika värkkäsi tuolla telekkarilla, niin se alkoi, että miksi et sä laita sitä parempaa nettiä, että sulla on kaapelitallo. No, meikäläinen pietti itseäni aika tyhmänä siinä vaiheessa, että ok. Päästäisiköhän aloitteleen, kun puukkokierroskin vedettiin. Kyllä me nyt lähetään. Ja oletettavasti boksi aloittaa Tero-puolella, kun oli oma valinta. Niin oma valintakartta ja Big Moves sai päättää. Kyllä. No kuitenkin minin kautta mennä. Minimappi kyllä nyt vittu hirttää vittu aivan täys. No joo, mutta se onneksi kuitenkin... No onneksi se on vaan tuo minimappi, joka niin. Ja Aale ollaan menossa. Oho, sappia pingviinihän aukasee väylää tässä. Ai, Pokso ampuu kyllä Pamsulta pään paskaksi nyt niinku samaan tien tosta. Mutta ei huonolla mallilla, 4-3. Lanttu maassa. Tätä retakeä vielä lähetään. Lähetään kyllä tässä vaiheessa lähetään, mutta ne sappia antaa nyt Poksulle vähän pataan tuossa, että... Ja Sappi jatkaa näitä kovia otteita. Sappi ainakin 2 kovaa päätä vetäis tuolla. Kyllä. Reiska viimeistelee vielä viimeisen sieltä. 3 tappoa otti. Se näyttää vähän tuon hudilakaavan myös, mutta toivotaan, että se video kuitenkin nyt pyörii sillä teille ihan jees. Joo, eiköhän me tuon hudin ja minimapin kanssa pystytään elää, kunhan vaan kuva itsessään on. Ja kyllä mä veikkaan, että joku olisi jo laittanut viestiä, jos se niin pätkis. Mulla se ainakin pyörii jouhevasti, mutta... No mitä tekee Big Moves nyt? On kyllä vähän hassu katsotaan karttaa nyt. Mutta Pamsuli nyt vetää punaiselta läpi ja Patekoni on nyt nurin. Mutta odottaako, että Peele ollaan menossa? Kyllä. Mutta siellä on Poksu on vastassa nyt tässä pimeässä. Ei kato! Katto! Pikkusen näkyy ruudun reunasta varmaan. Kerkes vielä flikaa. Pamsuli on lähtenyt nyt niinku ottaa 4K. Onko S? Ei, onko 3K? Sori. 4K vetäis tuosta, mutta no on nyt vähän hankala laskea, että toisilla ei ole mitään kevuja ja... No tämmösiä. Se on joo, mutta hieno Mäkkärillä sai farmattua rahaa sieltä. Fyrkkaa tuli ihan kiitettävästi, sitä ei kyllä. Moro Harri. Ei oo sua ainakin nyt peleillä nyt. Oon ollut vähän pettynyt.
hyvää paikkaa ja pingviiniä oi. ottaa siitä. Oletin, että pingviini on niin tuikuisa, että tästä ei tuu mitään. Mutta täällähän sitten Tillis ja Tuukki niin tekee vielä vähän hankalemmaksi Boksilla tätä Aalen menoa. Boksi on reenannut vissiin Aalen menoa, kun tuntuu maistuvaa sinne mennä koko ajan. Hudi on kyllä nyt pahasti niin myöhässä, että äläkää hyvät ihmiset siihen sitten uskokoko. Meikin katsoin, että se omaa nadeetti tää Tuukki täällä, mutta... Aina jotakin. 3-3 kuitenkin. Siellä on B:llä vaan yksi puolustaja vastassa, pitää longilta kulmaa. Kyllä. Ja nyt tuli tieto sitten, että täällä on tuo on paha käppi, mikä jäi tuohon savuun nyt. Ite on monta kertaa vittu kuolla kupsahtanut siihen. Ja nyt Reiska anna palaa ja ei ollutkaan Reiska, joka otti. Reiska onkin täällä, kun tää Hudi on niin myöhässä nytte. Antakaa. Onko nyt haisua tästä? Ai. Sappi. Aha. Kyllä, sappihan tämä hoitaa loppupeleissä kotia. Kyllä tuo on hyvä molo. Tosta ei vaan pääse mihinkään. Utility Masteri siellä hoitaa. On, ja minusta ei kyllä kitteäkään näyttänyt olevan. Vai katsoinko sen verran väärin? Mutta 3-0. No, katsotaanpa huomenna sitten niitä pelejä, Harri. Uusilla säästö. Joo, se on pakko ottaa. Ei vaan niinku voi nyt mitään. Nyt on Boksilla ollut semmoista tuo menoa, että on rikkonut kyllä hyvin Movesin pankkia. Ja tuossa on jotenkin sallaa nyt treenattu tätä Aata. En oo ennen nähnyt, että Boksi näin pelaa tätä. Onkohan tää nyt pingviini, joka laittaa pommin? Älä jää nyt siihen pingviini haastamaan ennen. Boksu tiputtaa pamsuli, tuo oli paha takaisku. 3-4 vääntö. Onko Reiska valmiina? Ei ollut Reiska valmiina, voi. Ja nyt eikä ollut pingviinikään hereillä ja Sappi saa Tuukin alas, mutta pelastaa raundi. Ei ole kittejä. Kyllä, ei ollut kitteä ja pelastaa raundi ja kyllä molemmat meni vielä pommiin, eivät saaneet AK-takaan talteen. Vai ehtikö periaatteessa molemmat ottaa AK? Mutta erittäin tiukille meni. Sapin tärkeä tappo oli se purkaja. Äärimmäisen tärkeä oli tuolle roundille. Ja nyt on 4 kitit siellä Big Movesin kavereilla. Nyt ei jää ainakaan niistä kiteistä todennäköisesti. Että tuo Hudikosen valehtelee meille koko ajan tässä. Noveri hoitaa. Kyllä, Noveri antaa tiukkaa ja pingviini jatkaa samoja varmoja otteita ja tiputtaa Boksun. Nyt pitäisi saada vaan rauhoitettua. Kyllä, Noveri! Kyllä! Noveri tiputtaa Tilliksen, kyllä. Mutta miten... Ai Monni P ampuu Saphireen. Tuo oli kyllä vähän harvi, mutta 4-2. Monni jää tosi heikoksi tuosta taistelusta. Kyllä, 19 hiparia jäljellä, ettei varmaan tarvi silukalakaan, kun kerran osua, niin se on henki pois. Eivät tule. Minusta täysin oikea ratkaisu molemmilla on vielä kitiikki siellä. Joo, kyllä on tärkeä säästää noi aseet Big Movesin puolelta. Monni ei ottanut AK:ta muuten tosta maasta. Minkä takia?
Tuo oli Ja se muuten, on AK-kielto. niin, aika mielenkiintoinen. Saattaa kyllä lentää tänne se AK. Ja Ei. sieltä juostaan syöttämään siihen. Ymmärrän kyllä pointin, että no Reiska sai, no niin, Reiska otti sitten ne molemmat, että ei saanut Big Movesi säästöäkään ne aikaiseksi, kun rahan kannaltahan ei kyllä boksilla pitäisi olla mitään hätää, no ei olekaan, kyllä kaikilla on. Kaikilla täys osto. Ja mitä tekee Big Moves? Jotain forsea siellä näköjään On otetaan. nämä on vaaran paikkoja. Näillä voi Pankki kyllä tyhjä. yllättää aivan täysin nyt, että mitä tapahtuu seuraavana. Boksu otti isot vahingot tuosta mikinaateista. Kyllä otti, joo. Meikäläinen on tottunut seuraamaan tota hudia, niin nyt kun tuo hudi ei voi lostaa, ei sitten, ei yhtään. Tää on kyllä. Tämänköhän takia mulle tuo kollega laittoi viestiä, kun sillä oli kans ongelmaa ton minimapin kanssa, mutta täpä kysyy, että temppuiliko sillä tuo hudi samalla tavalla kuin mulla. Tillis ottaa vähän nyt kipiää täällä B-saitilla kuitenkin. Ja otti vielä lisääkin siitä kipiä. 41 Vähän taas. paria lähti nuin vaan. Tuliko vähän sirpaleista vielä granaatista siinä? Oho! Ja Reiska sitten tiputtaa tilliksi. Ja nyt onkin näköjään P-rykäinen, niin no ei voi oikein rykääksi sanoa, maltillinen meno. Ai, mitä Boksu tiputtaa Pamsu ja Reiskan? Mitä tapaa? Se oli siinä kyllä. Nyt ei pääse kääntymäänkään, kun Monni sai Noveri alas. Eikä saatu lanttuakaan maahan. Ja Monni ottaa sitten Saphireen vielä pois ja 1-5 kaventaa Big Moves nyt ja Pamsu ja Noveri, ai siellä on nyt kyllä vähän heikkoa tuo rahatilanne, aika sekalainen on pankki. Kyllä sieltä Force kuitenkin tulee, kun ykkösen losti, niin 3 AK:ta siinä saadaan kyllä kuitenkin. 2 AK:ta. Tai pingviini. Ei jaa, kun tää hudi, anteeksi, se päivittyy niin vitu hittaa. Oli lämmitteinen. Ai ei! Ai sahtana, siinä Batekoni otti sitten molemmat. Idea oli helvetin hyvä. Ja nyt saatiin V auki sieltä kuitenkin. Mutta ollaanko tää Boksuun valmiita millään tavalla? Ei olla. No nyt Boksu antoi itsensä ilmi. Ai, ja Monni tiputtaa Reiskan. Olin kyllä aivan varma, että Reiska tiputtaa. Mutta Pamsuli tiputtaa Boksu. Ai, Noveri tiputtaa Tuukin. 2 vastaan 1. Olla info. On, Monnista on info. Ja pettää ykkösellä kiinni. Anna mennä, hyvä Pamsuli. Hyvä tieto oli varmasti Plantista, että oli joo. Minusta näyttää, jopa itse, en muista kuka sen löi kiinni. Olisiko Noveri edes kerennyt siihen, jos on Siftillä mennyt? Tuskin. Ei olisi. Se aika nopeaa purki kuitenkin, että ykkösellä otti kiinni ja 6-1. Boksi on kyllä tullut niinku pelaamaan nyt. No kyllä. Ja oli kyllä ihan oikea peliliike siinä. Monnilla yrittää vaan vetää ykkösellä. Kyllä. Ei tuossa oo niinku muuta vaihtoehtoa. 1 vastaan 2 tilanne, et sä voi joka suuntaan enää kattoo. Ja Noveri ottaa. Oho! Ja Pingviini otti kans, mutta Patekoni sai sitten Pingviini ja... Ai! Sappi tippuu, mutta Noveri treidaa välittömästi. 3 vastaan 2 tilanne ja miten käy Pamsulin? Ai, Monni saa Pamsulin alas. Ja Noveri on todella heikkona. Lanttu laitetaan maahan. Tuukki saa Noverin. Reiska treidaa 1 vastaan 1. Reiskälä ei oo näköjään mitään käryä. Ei mitään käryä ollut Monnista ja Monni sai ilmasen ja Big Moves kaventaa 6-2.
Äkkiseltään minusta kyllä monista ei pitänyt ollakaan kyllä tietoa niinkö boksilla. Vai Joo, ei siinä tainnut kyllä mitään vihjettä siitä olla. joo, tuo on vähän kusinen paikka. Käteväkö nuo CT-ukot on tuolla aloitusalueen ulkopuolella? Ei oo edes tuolla vihreällä alueella. Tuleeko PRG? No on PRG. Se on näköjään komennettu tätä kaikki rampista läpi saatana, että nyt ei pysytä mitään ja Kyllä vaan harmillisesti oli stäkki nyt vastassa. oli. Se oli 3 stäkki. Tai no tuohon ei nyt ihan voi luottaa minimappiin, mutta niin. 6-3 kaventaa Big Moves ja oho, Patagoniahan on ottanut roolia tuolla Big Movesilla. 12 härkää, 122 ADR. Täytyy kyllä hattua nostaa. Että. Joo, boksin puolella on mennyt taas sitten huomattavasti tasaisemmin tuo työjako. On, niinku Taposen ja ADR-säkin mennyt huomattavasti niinku tasaisemmin, että boksi pitää saada tuo patekoodi ammuttua alas ja nythän se saa. Ei saanut. Ei. Patekoodi tiputtaa Noverin, jää kyllä heikoksi, mutta vieläkin tuossa pystyy tuhoa tekemään. Miten käy Tillikselle? Tilliksellä vähän lenkkarilla. Aha, Pamsuli ja Saphiria tuli röyhkeästi tosta läpi, vaikka meillä näkyy mukaan poksuut. Ja Pamsuli on kyllä rajusti myöhässä meillä tuo. Nyt Sappi vielä hoitaa. Tää olisi kyllä vähän niinku jo pakko viiä, koska 3 vastaan 1, että Tillissä voi yllättää. Jaha, täällä taas pannaan näitä mielenkiintoisia plänttipaikkoja. Nämä on kyllä jotenkin nyt sovittu etukäteen, että mihin niitä laitetaan. No kuitenkin, aha, ja siellä pingviini ei ottanut pingviini, Tilli sai. Lähteekö vielä koira? Ei taida. No, nopeasti, jos saa tosta yhden, niin sitten voi. Ei kyllä Nyt lähti, on kello, lähti aika pois. loppui. Joo. 7-3. Tällä hetkellä menee peli. Ai ei, Sapphire vähän hölmöili, kun se lähti ton punaisen kautta juoksu. Joo. Jos se olisi mennyt peille päin, niin todennäköisesti olisi jäänyt henkiin, mutta näitä Vähän kehno raha On. boksilla itse asiassa. on. Nyt on hudina, Tai siellä osto saadaan, mutta mutta tuo on kyllä vähän. totta kai tietty voitetun rundin jälkeen ostetaan. Mutta Joo, mutta mulla on vaan silmät tottunut tuohon, kun kattoo hudin kautta noita ostoja, mutta kato mikä näde tuli tuohon kujalle. Nyt taitaa epäillä kyllä Big Movesin, että se on B. Ei midin kautta ei tullut mitään. Boksikin joutuu nyt alkaa vähän niinku jarruttelee, että mitenkä me. Miten käy tämän duelin? Patekod vastaan, kukas tuossa nyt onkaan? Noveri. Noverikos siinä oli, joo. Ja minä yleensä hudin kartasta niitä kattelen, mutta nyt menee jotenkin tuon 6 ja 9, kun ne on 6-9 siellä. Alkaa heti ajatukset harhailee meikäläille. Ai. Kategori ottaa Pamsulin Saphirin treidaa, mutta Pommi on nyt käynyt vähän pahaan paikkaan. On, kyllä. joo. Tarvitaan vähän pingvini apua ja ai.
Toveri jää vähän hei. Mutta Noveri ottaa boksun silti ja Monni ottaa Noverin. Ja Pingviinikin on nyt tiputettu ja purku saadaan aikaiseksi 7-4 tasoittaa Big Moves. No kyllä meikäläinen on aika vaikeaa niin välillä selostaa tätä, kun tuo Hudi ei voi niin luottaa ei pätkääkään. Joo, ei se nyt helpota kyllä ainakaan tätä, mutta... Ei, kun välillä menee niin oikeesti no pelaajat sitten täysin sekaisin just tuo Hudi-sekoilujen takia. Välillä on Xboxin kaverit on niinku CT:tä ja... Joo. Mä olen todella pahoillani, että tää on niin peruna tää kone, että tää ei jaksa. Mä alan etsiä niitä muistikappeja. Mennään kovaa A. Oho, Pingviinin valo ainakin epäonnistuu. Pingviini ottaa tuukin kuitenkin tuolta. Ja Monni P ottaa pingviini sitten. Ollaanko me saitilla? Ollaan me saitilla, kun me ollaan plänttäämässä ja... Ei löytänyt boksu plänttääjää, mutta löytää Pamsulin. Boksu tietää, että selästä on tulossa. Suojasovut on laitettu. Reiska tippuu siihen, Noveri tiputtaa boksun, mutta vittu tässä kuolee ukkoja. Siihen malliin, ettei meikäläinen pysynyt kärryillä, mutta niin, sen mä tiedän, että boksi voitti ton rundi. Kyllä. Jotenkin alkoi mennä aika sekavaksi tuo. Mulle varmaan kohta helpompi, että niin mä sammuttaisin ton Hudin itseltäni ja antaisin teillä se olla päällä. Ja... Ei se, on, nyt on vähän vaikea meikäläillä juontaa, mutta koittakaa nyt ihmiset kestää, että mä otan sille. Tällä rahalla saa tällä kertaa tämmöstä. En tiedä auttaisiko ne muista paljon. Se ei kyllä maksa se testaus niinkö. Monni ottaa isot vahingot tuohon Elboviin noista midikomoista. Oho, niinpä ottaa. 21 paria enää jäljellä. Donitsista mennään Aalle. Tää olisi tärkeä kyllä nyt saa... ei saanut sappi siitä. Mitä on aikaisin? Lanttu on löyty maahan. Isot vahingot tuli möllistä taas siihen, mutta... Patekoni enää jäljellä. Ja Patekonista on nyt tieto, se on pakko käydä hakemaan. Kyllä. Ja kyllä. Tärkeä pistoolikierros. Oli äärimmäisen tärkeä, koska jokainen CS-pelaajista tietää yleensä mitä tuo niinku tarkoittaa, mutta Big Moves todennäköisesti ostaa. Kyllä, jos pommi saatiin kiinni, niin kyllä sieltä osto tulee. Vittu tää on hudikas. Tää näytä mulle edes noita tappojakka. ADR:t vaan näkyy nyt Xboxilla. Tää on aivan jumissa. No nyt. No Erillä 14 härkkä. 99 ADR. Pammus oli hyvänä kakkonen ADRien suhteen. Erittäin hyvin kyllä mennyt boksin peli. Tää on meidän pikki tää. Ei sitten Luke on sitten pikkuksi. Joo, niin on. Joo, niin se vasta nyt näki, niin on kyllä. Perhana boksu sai Pamsulin alas, mutta mitä tekee Reiska? Reiska saa yhden alas, mutta onko sappi? Kyllä. Kyllä, sappi jatkaa ja nyt on viimeisestä on tieto. Ei nähdä. Ei jostain pommiakin ja siihen jää. Kyllä. Kyllä hienosti liikku Noveri ja Pingviini koko ajan niin etenivät. Kumpikin liikku. Kyllä oli hieno. Oli niinku hienon näköistä oli niinku katsoa, että ne... Mä oletin, että Patekoni saa yhden alas siitä, mutta tällä kertaa nyt kävikin näin, että... Mutta tuota se pitää niinku reenata, että mennään yhdessä. Näin on. Mä oon aina sanonut, että porukalla on paljon kivempi kiusata yksinäistä.
Ja Sappi jatkaa kovia otteita. Oho, Munni saa Sapin ammuttua alas. Mutta Noveri sitten ottaa Tilliksen. Kyllä Reiskalta Munnille sinne, että ota vähän tosta kuulaa päähän, mutta Tuukki sitten taas tipottaa Noverin kujalle. 3-2, miten tätä käy? Pamsuli häviää kyllä vaarallisen duelin nyt tuossa. Ja Savu epäonnistuu kyllä nyt niinku Big Movesilla aivan täysin. Ja nyt tiedetään, että Longilla on. Kovasti etsivät toista. Kyllä Reiska saa Tuukin alas. Nyt pitäis vaan taas pelata yhdessä. Kyllä, yhdessä pelattiin taas tuo tilanne 11-4. Kyllä harvoin meikäläinen on joutunut alkaa kehumaan niinku boksin peliä, mutta tänään kyllä on pakko niinku jo kehua tätä, että 2 peräkkäistä rundia ja ei lähetty niinku yksin haastaa, vaan että siinä se kaveri liikkuu kans. Joo, kyllä nyt on hyvinkin pirteä ilme. On joo, että mua niinku yllätti aivan täysin se boksin teropelaaminen A-saitillekin, miten väkevää se oli se pelutus koko ajan. No jatkuuko loppuun asti, se jää nähdä. Ja siitä Sappi ottaa Monnin nyt elpuihin ja ei saanut enempää siitä. Boksu ja Patekoni oli siinä valmiina. Nyt vaan pitäis piettää vähän kiinni näitä. Ai. Noveri otti aika pahasti kipiää ja ei oo tietoinen, että siinä on rotta aikaa lähellä. Ehtii kuitenkin nadea aika hyvin karre. Nyt Pamsuli, tärkeä paikka. No, infon sai siitä kuitenkin. Kyllä. Ja nyt pitäisi olla äänet. Kyllä! Näytä. Ei saa enempää. Ai. Ei saa enempää. Se on niin vitu hidas lattaa tota asetta ja kyllä ei ollut pingvinillä tietoa, että siinä on lähellä mies. Ai, Huh. 11-5. Niin pienestä oli kiinni tuo, että Pamsu, jos olisi valttanut vaihtaa uspeen. Ja perhana pingviinikään ei tiennyt, että siinä niin lähellä on jo toinen. Pienestä virheestä rokotetaan heti ankarasti. Peli on tosiaan 11-5, että mitä vaan vielä voi tapahtua. Ai, ja nyt Nade epäonnistuu. Ja tämä rykää epäonnistuu kans. Oho, pingviinihän pistää seinän läpi, niin tiukka. Patekoni on jo päässyt tänne ja tähän ei olla valmiina. Tarkoitus on tässä onkin vahinkoa saada mahdollisimman paljon tällä hetkellä enää aikaiseksi. Siellä olisi yksi heikko pelaaja vielä, sieltä voisi Tapon saada. Nyt tuolla hattuhyllyllä saattaisi olla aseitakin saatavilla. Ottiko Noveri? Ei ottanut Noveri aseita. Ei Noveri lähde edes yrittää. Ei oo kittejäkään ennen. Ei. Eillä oikein kummallista asetta olisi tuossa. Noveri epäili oikein. Noveri yrittää tuon AK. Kyllä. Ei maksellut 5-7 nyt ihan loppuun asti. Ihan ei, mutta no kyllä sitten kolme teroa nurin siitä, niin ei se nyt huono sää. Forseustahan se oli kyllä. Niin. Ei se huonosti se ei todellakaan mennyt ja Big Moves kaventaa nyt 11-6. Noverilla 18 härkää. Sama on Patekonilla kans 18 härkää.
pojat on tullut niinku pelaamaan nyt ihan tosissaan. Noverikin on näköjään ihan iskussa tällä kertaa. Viime peli se ei ollut, mutta viime peli oli viime peli ja tämä on ihan eri. Ja boksi kyllä tietää varmasti, miten tärkeä tästä nyt vähintään tasuri olisi saa. Ja siitä jäi molemmat boksin pelaajat aika heikoksi ja Pamsuli on tipahtanut. Seitsemän kummalleen ei oo. Siellä on sappi enää yksi uspila, mutta niin ei. Eivät saaneet kuitenkaan lanttuun rahoja. 11-7. Kiitän Kyyperi. Joo, se tekee pankkiin kummasti tuokin, että eivät saaneet lantturahoja, vaikka muuten voitti ton rundin. Joo, tämmöistäkin koulukuntaa on nähty kyllä, että painotetaan sitä, että ekolla olisi hyvä mennä vaikka ihan vaan kuolee johonkin, että ei anneta sitä näyttiä sitä. Näin mullekin on iso poja kertonut ja... Ai vittu! Sinä! Olekahan pateeko niillä paljon vielä helttiä jäljellä, oma ampuse. Hyvä noveria tai... Ai! Kyllä nyt hävitään näitä duelleita aikaa reilulla käellä, mutta Pamsuli ottaa tillikseen ja jää todella heikoksi. Nyt söi ton Nadeen kyllä todella hyvin. 2 vastaan 2. Kummallakin on yksi heikko ja täydellä elolla oleva ja kyllä P:lle ollaan lähössä. Kyllä pommi menee ainakin P:lle. Yhtä lailla menee Pamsuliikin. Nyt on info. Sääli, että Pamsuli ei tuosta saanut. Tämä näyttää nyt kyllä boksin kannalta jo huomattavasti vaikeammalta. Sieltä kyllä pingviini tulee nyt hirveellä vauhdilla. Eikö näe pingviini? Eikö nähnyt päätä? Näki. Ei se muuten olisi savuttanut, mutta... Onko valmiina tähän? Ei ole tuhkiin, ei ole valmiina millään tavalla ja kyllä 11-8. Xboxin johtoasema alkaa sulamaan uhkaa vastaan. Riittääkö Xboxilla 2 rundia tarvitaan, mutta epäilen, että tämä rundi se ei tule olemaan. Boxu antaa kyllä todella pintaa tuossa midisiä Tillis jatkaa kans. Reiskakin on nyt tiputettu. 5 vastaan 2. Ja 5 vastaan 1. Ja 11-9. En jaksa uskoa, että Penguin ottaa ässää vielä, kun ei oo kitteäkään. Niin... Joo, ei tästä jos exitin ja sitä myöten aseen sais, niin olisi ihan hyvä. Ei saanut. Ei antanut boksu aseet. Noveri yritti kyllä, mutta ei vaan. Ja 11-9. Nyt on Big Moves löytänyt itselle peliasenno, että miten boksia niin rangaistaan näissä. Ja nyt olisi pikku pakko alkaa saamaan jo. No joo. Rundia tai sitten hyvin äkkiä olla 11-11 tilanteessa.
Kyllä! Nyt. Poksu ja Monni kuoli samaan tien. Menikö molemmat elbowiin? Todennäköisesti Meni joo. Toinen kuoli mölli ja toinen kiveen. Kyllä. Alku hyvä, koska Pingviini pingviini ottaa antaa. patekonin vielä alas. Nyt 5-2. malttia vaan. Äläpä nyt sitä Saphiria kuvaakko. No niin, täällä on niinkö paremmat. Missäs Pams oli? Aha! Ei ihan saanut pingviini. Pikkusen vaan kyynärpäätä näytti, että Pamsuli ottaa tuukin ja ottaa myös tilliksen ja Kyllä. 12-9. Tämä oli kyllä tärkeä rundi Boxille saada, mutta siellä on vielä pankkia kuitenkin jäljellä. Big Movesin puolella. Kyllä, mutta tossa oli tärkeää myös se, että Boxilta ei menetetty yhtään aseita. Kyllä, äärimmäisen hyvä huomio oli tuo, että kukaan ei kuollut. Pojat, tää olisi nyt ennen kuin rundin pääs. Ottakaa nyt tämä kartta, niin päässään jännittämään sitä seuraavaa. Aha. Sori. No voi vittu. Kyllä otetaan. Aha, sulla on melkoiset damage. Joo, mulla oli vähän muuta actionia tuossa taustalla. Mulla nyt meni vähän hutiin, mutta Boxilla on kaikki hengissä kuitenkin. Että... Pikmoves taistelee midia. Noveri ei tiedä, että nyt on näin lähellä. Boxu jää kyllä todella heikoksi. Ja Reiskasta, mitä helvettiä? Reiska teki kyllä oikean peliliikkeen ja juoksi rohkeasti vaan tuosta liekistä läpi. Hyvä Saphiren, mutta Boxi tiputtaa Saphiren. Reiska on aivan paskana. Ei kuollut vielä. Kyllä Reiska ottaa vielä tilliksen siitä. Ja Boxu siinä. on. Boxu kans tipahti ja 13-9 Boxille ensimmäinen kartta ja Reiskalla 1 hipari jäljellä. Hienoa jätkät, hienoa. Yksikin riittää. Yksikin riittää, kuten sen niinkö näki, että Tapo se vielä otti siitä. Aivan siis, oli kyllä niinkö melko tiukkaa tää pelaaminen, että hyvin kyllä Big Moves lähti tuota nousua tekee. Mutta Boxi ei näköjään lannistunut tästä. Joo. Enkä viitti sanoa, että joku kirjoitti, että pitäisikö meidän pelata jotakin muutakin kuin Ancienttia, kun se ei ikinä onnistu. Se ainakin tiedät, että joku on tämmöistä kirjoittanut, että kun se Ancient ei vittu ikinä onnistu, niin nyt ainakin kun katsoo tulostaulua ja miten Teropolikin meni, niin minusta näyttää siis todella hyvältä. Joo, ja tässä oli kyllä ihan erilainen peli-ilme tässä Ancientissa, kuin mitä tuossa nyt itsekin muistaa, että on ollut pelaamassa tällä kaudella noita pelejä. Niin Joo. Nyt oli hyvää Ancientia. Oli joo, että Boxi yllätti mut tuolla A-saitti pelaamisella, että siis onhan sitä nyt ennenkin menty tuosta midistä niin läpi, mutta en tiedä, jotenkin ne sai rikottua tuo Big Movesin puolustusta siellä A-saitilla sen verran hyvin, että äärimmäisen hyvällä onnistumisprosentilla vetivät sitten. Me pelataan vähäksi aikaa ton aloitusruudun päälle, niin mä lataan ton kartan ja jatketaan sitten. Joo. Voi paska, Fusioniko hävin. Ai. Hyvin on No, taistellut hyvä kyllä loppuun asti, mutta Fusionihan on varmistanut kuitenkin jatkopaikan. Sitä ollut jo playeripeli. Niin siis Huutsi on taistellut. Joo, Huutsin peli oli joo nyt, joo. Kyyperi kirjoitti, Kyyperillä että meni. Fusion taisteli.
Miku sieltä korjaskin jo. Joo, niin justi, joo. Se ne. Mutta kovaa on kyllä Fusioni, eikö Huutsi taistelu, että 13.9, 13.11. Joo. Mä kokeilen nyt ladata tätä karttaa. Oho. Katsotaan jos se tässä nukekartassa nyt pelaisi tuo hudi sitten vähän viisaamme. Tää tietyllä tapaa tää helpottaa nyt mua, että kun tuo hudi värkkää tuossa, mutta mulla on tuo juontajakollega, niin helpottaa kummasti. Hyvä Kyyperi! Hyvin sä vedät. Pitäis saa tuo Kyyperikin käymään tuolla laneilla, niin. Se on kahdesti sluipaillut noista laneista, niin. Nyt on jotakin pitempää taukoa, kun täällä. Mutta olis kyllä makia, jos boksi vielä voittais tämän. Helpottais ainakin sitä playareille pääsyä kummasti. No ei niitä nyt helmikuussa saatana. Vittu, eihän meillä lähde satana autot käyntiinkäänkö. Kauhu pakkaset silloin. Kahdesti vuodessa on lanit ja sä et pääse ikinä niin. Ja kaikille katsojillekin, että täällä on niitä tiimipelaajia, niin jos me näette lanit järjestää, niin Exen Jyväskylä on oikeesti aivan hiton hyvä paikka. Eikä oo maksettu mainos. On ihan omakohtainen kokemus. Sängyt ei oo ihan priimaa, mutta kyllä niissä nyt nukkuu kuitenkin. Joo, allekirjoittaneet oli siellä 1,5 viikkoa sitten. Piettiin tämän vuoden toiset lanit. Oli kyllä aivan hyvä mesta. Joo, ei oo kyllä kahta puhetta, että missä ne tullaan tästä lähtien järjestää. Ja itse mä tykkäsin siitä, kun siellä oli se autopeli kans, niin pääsi pitkästä aikaa ratilanen niin ajelemaan ne. Ja aika moni muukin sitä kävi testailemassa, että en ollut ainoa. Joo, kyllä siellä rallycrossia ajettiin. Ajettiin, se oikeesti vähän niinku mukavaa vastapainoa tälle CS:lle, niin tehdään välillä jotakin muutakin, kun siinä ei ikinä tarvinnut loppupeleissä yksin ajaa, siinä oli niitä apukarttureita pari kolmekin selän takana. Kertomassa, että mitä ois pitänyt tehdä, että auto ei mene mettään. Joo, sitä mä itekin oon Kyyperi vähän niinkö kattonut, että niin Pikmovesia vastaan tarvis vähintään ton 1-1. Mutta 2-0 ei ois niinkö kestänyt millään tavalla boksihaveet jatkuu. Joo, ei, no se olisi aika lailla tarkoittanut sitä, että ensi viikolla olisi pitänyt ottaa sitten 2-0 voittoa, että jos tässä olisi molemmat kartat hävitty. Kyllä.
Ollaan, Ja nyt ollaan voidaan... aivan asian ytimessä, että, mutta ei boksi ei voi kyllä panna jalkoja vielä pöydälle, että. No ei, kyllä tässä tarvitaan tää peli ensinnäkin pelata loppuun ja mielellään otetaan tää toinenkin kartta tästä. Niin. Kyllä. En itse asiassa kyllä tiedä, että montako pelaajaa Big Movesilla on, että onko tuolla sitten pantu niinkö ne ihan parhaimmat pelaajat kentälle vai? Mutta sitähän nyt voi arvuutella, koska en sitä taustatietoa käynyt katsomassa. Yleensä mä käyn kattoon, mutta nyt tällä kertaa en käy nyt. Mutta sarja 2 vastaan ne oli kyllä tosi hyvä Ancient kartta. Kyllä. Ja Nuke, mä vähän uskon, että se on boksin. No joo, sunnuntaina ei ollut, mutta jos siitä opittiin yhtään mitään, niin pitäisi olla ihan mahdollinen. Ei, mutta sunnuntaina teillä alkoi Tero-puolella se peli. No joo, niin alkoi. Ja Niin. CT-puoli rupesi menee kyllä ihan hyvin, mutta se oli vähän liikaa se, että saatiin vaan 3 kiekkaa Teroilla. Niin, tämä on justi, että nyt me päässään aloittaa suoraan niinkö CT-nä. Ja tämä nyt jää nähtäväksi sitten, että rampille on menossa porukkaa. Ja meillä pitäisi olla 2 ukkoa rampilla. No Noveri saa tilliksen, mutta Onko muuten auto? ai, Pamsulikin on tiputettu nyt pois. Ja Aale tullaan. Kyllä ne pommiryökälle laittaa maahan, koska Reiska on tiputettu samaan vauhtiin ja Pingvini enää yksi elossa. En jaksa uskoa, että kairaa. Kyllä. Toi autodirektori. Perhana. Olipa hyvä, että sanoit. Joo, se on tuo Reiska, se katkaisee ne nilikat, niin se yleensä hävitää sen rundikin sitten samalla vauhilla. Mutta eipä lannistuta, se oli vasta pistolikierros menne. Tai niinhän sitä sanotaan, että pessimisti ei pety. Mutta niin. Sinne rohkeasti ollaan päälle menoa, mutta täällä ollaankin pihalla. Tämä ei nyt oikein toiminut tää boksi ajatus, että mitä tässä nyt ollaan tekemässä. Kun tää on niin meta tässä kartassa nykyään toi CT-säästö tai force, että työnnetään halliin, niin sinne on ihan turha mennä Teroilla ollenkaan, että sama vaan lyö pihalta läpi. Kyllä. Saphere pääsi ampumaan edellisen plänttääjän, mutta... en jaksa uskoa edelleenkään, että... Ai että Pingvini myöhästyi just puoli sekuntia tosta, että ois päässyt selkään porraan. Kaveri on löytänyt kuitenkin itelle kättä pitempään. Joo, ja näkyy olevan jo säästämässä tuolla Terospawnissa. Pingviini koittaa tehdä jotain. Se on tuolla, joo. Pingviini häiritsee täällä, piettää porukkaa. Ei kerkeä mitenkään purkaa, mutta Pingviini lähti. Olikin tarkoitus ihan joku muu. Ei huono rundi. Ei huono rundi. Tuukki oli ainut, joka jäi eloon siellä, että... Ilikeä Pingviini sillä vedätti 2 ukkoa takaisin, että... Pingviinillä ei ollut niinku mitään menetettävää tuossa. Se oli just näin. Tärkeä tassa, että sai pois saatana. Tuo oli kyllä niinku oikeesti pelimiehen liike, niin. Mutta joko nyt boksi sai rivit kasaan. Kaveri ottaa monnipeen kuitenkin, mutta Pingviini otti sitä hittiä sinne selän takaa. Hetkinen.
Olisiko meillä... Ahaa, tää on tämmönen tää ramppipelutus nyt. Ok. Ota reiska, ota reiska. Ei ottanut reiska, siitä Poksu otti. Onko se O vai A? Vittu kun mä oon niin sokee. Onko se Paksu vai Poksu? On se O. Se näyttäisi olevan. Piti katsoa tuosta, näkyy tuossa isommalla, että no on se O, saatana. Mennä se sanoa sitä Paksu. Ai että noverikin meni vielä tonne savuihin ja... Nyt alkaa jänskättää 3 pingviini on heikko. Pommi meni meille. Sappi saa kuitenkin Poksu ammuttaa, mutta Tuukki treidaa. Pommi on maassa, 202 tilanne. Pamsuttaa Tuukki alas, jää kyllä heikoksi. Tilliksestä on nyt info, että on missä viimeisen kerran nähty. Pamsulla on kiti. Treidaamalla. On. Eikä ole molemmat mitään. On heikkoja. Ei oo kun pingvinillä on valo. Kyllä Pamsu tiputtaa! 2-1. Vähän meinas piirittää, mutta... Vähän! Vieläkin. 2-1. Tää oli kyllä... Tää oli tärkeä Poksille. Mutta siellä ei silti saada mitään ihmeellistä ostoa kyllä Poksille. Joo, se on... CT kärsii niin paljon siitä, että jos menettää noita pelaajia, ja sitten kun nämä aseetkin on kalliimpia ja oikeastaan paskempia kuin Tero-puolella, niin... Ja nyt on kyllä säästö Big Moves. Joo, se helpottais kummasti nyt voittaa tämä, mutta... Mä oon itse alkanut vähän pelkään näitä säästöjä, ja sen takia mä meidänkin peleissä kysyn koko ajan, että oliko niillä asseet viime rundilla, että yrittänyt itse laskea sitä. No, nyt ne syöttää kyllä hyvin. Siellä on tillisenä yksi elossa ja kyllä Reiska tiputtaa tilliksi. Ja Boksi on nyt kaventanut 2-2 ja yksi paska-aseen vaan hävittiin tuossa. Joo, sitä Famasia ei kyllä hirveästi kaipaa, vaikka se menetettiin. Ei, mutta kato mikä sappi osti silti. Vai saiko se? Tää sappi suunnittelee, Sappi suunnittelee kuule vittu radiorykää. Vittu se on aivan varma. Ei, kyllä sappi on vaihtanut assa. Joo, tulee taas vähän jäljellä. Niin, se on tää hudi. Se ei toimi. Snäki otti ihan oikein se, että ei Pamsulia ketään vastaan se taisteli siinä, niin kyllä ne kumpikin Aalto lippaalliset meillä loppuun ennen kuin voittaja selkeästi. Meidän kannaltahan se oli hyvä, että se oli Pamsuli, joka sen voitti. Hyvä noveri! Ai, mutta Monni tiputtaa noverin punaiselle. Ja 4-4 jatketaan. Sapperi on täällä piilossa. On pakko ottaa huikka, alkaa kurkkua kuivaa. Pingviini on tiukka kulma, mutta ei osu. Poksu ottaa pingviini ja reiskattaa tilliksen. Monni ottaa Pamsuli ja menee jännäksi. Sappi enää 1 vastaan 2 tilanteessa. Kititkin on kyllä saitilla, jos sinne asti pääsee. Oli vai? Kato, meikäläisellä meni huti tämmönenkin tilanne. Sappi, tee jotakin, tapa kaikki. Ai pääsee selkää! Kyllä! 3-2 Big Moves vei tämän rundin. Ei voinut vaan enää mitään tuossa. Aha!
Noverilla on tommonen iso vihreä. No joo, joko rupeaa tapahtuu. En tiedä, onkohan Noveri nyt avikka tuulella. Sehän selviää meille ihan kohta. Bigmoves laittanut naviisa. Oi! Oho. Patekoni meidän syö ananaksen ite tuossa kokonaan, mutta nyt varmaan näki, että Hevenissä on yksi. Ai! Noveri voittaa Patekoni, mutta ottaa kyllä hittiä aikaa rajusti tuossa. Reiska oli ihan pikkusen tuossa tilanteessa niin myöhässä, mutta Pamsuli on tulossa heti kaveriksi siihen ja nyt kyllä Noveri antaa laulaa ja Tillis on tiputettu. Noveri on kyllä todella heikkona tällä hetkellä, mutta se ei nyt haittaa yhtään mitään. 5 vastaan 3. Siellä on vielä, Pihalla on. Tuukki on vielä mainin kyljessä. Ai! Sapire hävis. Mutta Noveri tiputtaa jo 3. avikalla. Kyllä Pingvini hoitaa oman osansa. Mutta ei tiedä, että... Ai. Ei tiennyt, että enää alhaalla on, mutta 1 vastaan 3 tilanne. Tää on... Kyllä. Noverihan se sitten hoitaa. Noveri ottaa muuten 4 koon tuosta. Kyllä, 4 koon otti. Rupes tapahtuu. Kyllä, mutta se pingviinin fräki, se oli äärimmäisen tärkeä. Se oli. Eivät saaneet lanttua maahan, niin se oli äärimmäisen tärkeää, että pingviini en hauku sua nytten. Sä kuitenkin katot tän vodin jälkeenpäin, niin mä kehun sua. Oho, mennään vähän nykässä välillä. En mä lännes mene. Niitä pitää välillä vaihella näitä nuuskeja. Mulla on kato 2 eri merkkiä täällä, niin mä tykkään niinku vaihella näitä. Ja 4-3, tää oli kyllä nyt niin nopea rundi, että toivottavasti joku ei ehti nauttia tästä, että mitä tuolla tapahtuu. Pingviini ei tainnut nauttia, kun kuoli, mutta Eikös pingviini ottanut 1 tapouksen? kyllä No. taisi ottaa joo. Joo. Tossa on vähän orpo-olo aalla lattia pelaajana, kun sieltä juoksee 5 äijää syliin. Niin Mie en osaa ite sitä A-lattia pelata. Se on vaikea paikka. Ramppiakin on helpompi kontrolloida. Jaha, täällä on ramppirykä. Ollaanko tähän valmiita? Ei saatana saada tiputettua. Ai että. Ai. Ja Pamsukin vielä tipahtaa. Nämä on vaaran paikkoja, nämä ryysit. Mie nyt vähän epäilen, että säästökoolia vetään tuolla. Minimappiin ei voi luottaa, mutta Noveri haluaa ainakin säästää ton. Iso vihreä pingvinilläkin on ihan kohtuullinen ase ja kitit mukana. joo, kyllä siinä lähdetään On jo säästö, se on, joo. Joo, siinä varmaan vähän kusi näytti vähän siltä, että siinä otettiin rampille boostia. Joo, niin, Ja sitten kun se juokseekin äijät syliin, niin se on on. vähän paha, kun molemmat on samassa nurkassa ja joutuu vaan yrittää siitä sitten. Ei se, kyllä näitä ostellaan niinku uusia landespelejä, ei näitä vanhoja työnnetä ikinä takaisin suun. Mutta 4-4 on tasasta on ollut. Liian tasasta, minun makku. No joo. Näitä Odensseja, näitä nyt ei vittu viitti kovin kauan aikaa pettää suussa, mutta nää XR:t mulla yleensä, niin ne saattaa olla useamman tunninkin siellä. Mutta vettäkö juo, niin vittu ne alkaa sitten maistua ihan paskalle. Niin. Mutta palataanpa peliin.
Pingvini ottaa siitä tapon. Ottaa, kyllä, ottaa! Mähän sanoin, että pingvini ottaa siitä tapon. Mutta Tillis saa sitten pingvini alas ja Pamsuli tulee ja tiputtaa sitten Tilliksen. Pingvini otti kuitenkin 1,5 fräkiä tuosta, että hienoa toimintaa oli siinä. Ollaanko valmiita? Ei olla tähän valmiita ladata. Pamsuli lataa keskellä aulaa ja Noverikin oli aivan unessa. Nyt kyllä alkaa rönsyile boksin peliä aivan totaalisesti. Ei, Reiska ei onnistu. Ei. Mä epäilen, että Sapphire yrittää epätoisesti hakea avikkaa mainita ja kipittää karkuun. Näytä nyt meille Sapphire. Eikö se aviini, niin mihin se? Eikö se... Tuossa, joo. Mie, että se lenti kato syvemmälle tuonne mainittuun. Se kyllä, iso vihreä otettu. Siinä taas käy. Noverikaan ei nähnyt pihalta sitten sitä mainiin työntäjää. Siinä oli savu ehtoja tai tullut sieltä savun pois. Popsukolina, ne pommi ja Sapphire vielä ajan jälkeen ottaa moni P, mutta sillä nyt on teropuoleen niin merkitys. No ei oo kyllä oikein joo, se on 7 kiloa rahaa äijille. Joo, just tehtiin itekin niinku kattoo, että ja pojilla on lompsat kunnossa ne. Katoppas minkä Reiska otti. Vittu tämä inhoon tuota asetta. Vittu tuo on niin paska. Mä ennemmin otan se XM, kun on vitun Novaas. Eikös tuo on Nova? Juu. Aha, nyt kyllä naatti, kun se Pamsulla. Ai. Nyt kyllä on tilanteita siihen malliin, että tässä ei enää pysy kärryllä, mutta 4-3 on kuitenkin mies yli voimaboksilla. Kyllä Sappi ottaa tuukin! Tuo oli tärkeä tiputtaa Tillisenä yksi hengissä. En tiedä missä Noveri ehti ton patekoodin tiputtaa, mutta silläkään on mitään väliä. Älkää nyt liian ahneesti lähtikö hakeen sitä sitten. Reiska voi Novalla mennä kyllä hakemaan. No joo, ton Nova voi kyllä uhurata, mutta ne. Siinä olisi tuo polttopullo ja Sappi ei oo hakenut. Kato, ei saanut Reiska Novalla. Ai saatana tuo kävi. No, ota edes se polttopullo nyt, ettei se suutu sitten. Otti Reiska, otti se polttopullo, mä tiedän. Otti näköjään AK:nkin vielä. Otti, mutta tuo polttopullo oli, että Sappi varmaan huuti siitä, että niin se vitu polttopullo. Tää vihko muuten merkintää, että ei Joo. teromölliä. Joo, teromölli jätti maahan, että ei jatko. Muistakaa kaikki, jotka hakee aina boksiin, niin se pitää kerätä nuo möllipuutot menne maasta. No, nyt tulee pelaus. 5-5. Vittu, tää on liian jännää, Reiska, anna mennä vaan. Hyvä nade. Kyllä, vitu hyvä nade. Anna mennä vaan, vittu ei tipu enempää, mutta Nover Pamsuli täällä. Kyllä. 2 asetta vaan menetettiin. Ei käynytkään niin huonosti, mitä mä ensin pelkäsin. Ja 6-5. Tämä on ollut kyllä todella tasainen tähän asti tää peli, että saa nähdä, että mitä tapahtuu tuossa puolen vaihossa. No joo. Tää voisi olla kyllä nyt vielä aika tärkeä ottaa tää viimeinen CT-kiekka nyt boksille tässä. Kyllä. Kyllä sillä Big Moves saa tää AK-oston ukia on vähän jouduttu karsiin, mutta... Ja pingvinillä nilikat. Olipas hyvä nade pingviiniltä, Tuukki söi sitä aika hyvin naamariin tuossa.
Ja No toinen nade tuli vielä. Tuukki nyt kyllä kirmaa, että mikä helvetti se on, kun minä näitä syösän. Ja siitäkin tulee, Patekoodikin ottaa vähän ananasta. Kyllä nade tekee nyt kyllä läissyä ja noveri tekee sitten avikala läissyä. Aha, ja Pamsuli ottaa sitten vielä boksun pihalta, mutta Tuukki ottaa pingviinin. Pieni takaisku, 4-3 tilanne kuitenkin. Pian noveri kiinni. Kyllä ja noveri piettää ja Patekoodi on nuri. Onko Tuukki heti perään? Kyllä Tuukki menee kans. Sieltä 7-5. Kyllä, mutta riittääkö? Se nähdään kohta. Kyllä. Vaan jänskättä. Mie sanoo se Pista suoraan. olisi tärkeä saa. Kyllä. Ja sitten kun ei, jos saadaan pisla, niin ei jää odottaa sitä CT-naulapuskua sitten kakkoskierroksella. Kyllä nyt kyllä meikäläistä niinkö jänskättää yli kaiken. Tää olisi kyllä boksille elintärkeä 2-0 voitto, mutta tuleeko tästä? Ei vittu, tuon Naden söivät nyt tuolla pihalla erittäin hyvin noveri ja Pamsuli. Mutta ottavat Tuukin kuitenkin mainilta pois. Oho, Pamsulihan antoi Monnille melko tiukkaa saa. Nyt tulee aulasta kylkeen. Mutta ottivat! Pingvini antoi 2 tiukkaa siitä. Heveni! 3-2. Ja Reiska päättää, että nyt mennäänkin P-le. Oli muuten hyvä nade Reiskalta. Oli kyllä. Onko apuvoimia tulossa nyt? Pitäis on. Älä liikaa haastaa. Aha, hyvä Pamsu! Patekoodi enää yksin jäljellä 1-3 tilanteessa ja... Mitäpä luulet? Voittaako boksi tämän rundi? Kyllä tää on. Paitsi jos... No joo, kyllä tää on meidän kiesi. Ai! Patekoodilla ei oo kitteä, että nyt vaan pitäis pelata aikaa. Mutta hyvin tultiin muuten yhtä aikaa taas ovilta hakemaan. Ja Sapire vielä sitten istuttaa Patekoodin loppupeleissä ja 8-5. Piti mennä aamulta, mentiinkin P. Reiska teki, tai no en tiedä koolattiinko se, mutta niin oli oikeesti viisas veto, koska tiesivät, että molemmat on A-saitilla. Että vittu, mä haan tässä reijän vieressä, että mä menen P-le laittaa pommin maahan. Ei tullu rykkä. Ei tullu. Mä yllätyin aivan täysin. Pelataan jopa aivan default-kierros. Ai. Nyt nähdään pihalta. Ja laatikon takana ja ei nähdä. Boksusta ei oo edelleenkään tietoa. No nyt on boksu tiputettu siinä. Pingviini ei uskaltanut läntää. Onko nyt valmiina? Kyllä, Sappi ottaa Patekoodin. 4-2. 4-1. Hei, Sapille S. Siinä olisi SM-poikasta tarjolla, toki EKS ei lasketa. Ai niin joo, sori mä unohin tämä, että ne... S sana S. Ei... Nyt Sappi heittää se kivi sinne Heveniin vielä. Pingviini tiputtaa Tuukin alaan. Ja 9-5 ja nyt on sitten tämän rundin vielä kun voittas, niin helpottas kummasti. Joo, Big Movesilla vähän kehno osto, kyllä siellä koltit saadaan, mutta utilityö ei ihan hirveesti. Kyllä. Niille ei kovin kauaa saa piettyä noita mestoja kiinni noilla.
heitettävillä. Nyt olisi kyllä niinkö äärimmäisen tärkeä rundi. Pihalta mennään alas. Mutta Tuukki ottaa pingvinin tuosta savujen läpi ja... Ei vittu, kun se ottaa sitä kaksukkoa. No, Poksu ampuu sen pamsulin. Kyllä nyt oli niinku vitu huonoa tuuriakin tuossa. Oho, Reiskahan otti kovasti hiparia ja Sapire häviää aulassa duelin. Nyt sais sen miinan kiinni nopeasti, niin tästä nyt sais kyllä änttirohat. Kyllä, se saadaan kiinni. Ja Monni tiputtaa nyt Reiskaa ja sillä on noverit pelitystä tekemässä. Ottaa Poksun, ottaa Monni P:n. Kyllä ottaa vielä Tilliksen ja tietää mistä viimeinen tulee ja... Huh! Noveri vetää semmosen pelityksen, semmonen 4K tuohon, että Tätä vielä mietitään, mutta olihan se Noverita melko peliliikkeet tuossa, Kyllä se on pelimies. On. 10-5. Ja näytti minun mielestä, että tämä rundi on menetetty, että kunhan nyt saadaan vaan se lanttu maahan, mutta Noveri olikin sitä mieltä, että ammutaan 2 rampille ja 1 siilo eteen ja ei hyvänen aika. Ja siellä on pankki nyt aivan paskana tuolla, että tämäkin rundi pitäis olla boksi, mutta onko se? Pitäis olla. Ai vittu, ne oli paha käppi, älä mene. Ja meethän sä siihen pamsuli tietenkin. Mutta pingvini ottaa kuitenkin Tuukin. Ota, hyvä, ottaa Poksunkin. 4 vastaan 3 tilanteessa mennään. Pommi menee kiinni. Kato, Noveri jatkaa näitä varmoja kovia otteita ja tiputtaa Monni P. Ja sillä on Tillis ja Patekood. Patekoodilla on muuten AK. Taitaa olla säästöpooli. No en tiedä. Taitaa lähteä vielä. No ei. Ei, kyllä ne Ei, kyllä se eksittejä. ottaa eksittejä, juu. Onko pingvini valmiina tähän Tilliksi? On. Pingvini on valmiina, kyllä. Ja tiputtaa Tilliksen, mutta... Ja tiputtaa Patekoodikin vielä siitä 11-5. 4K siitä pingullekin. Kyllä. En mä turhaa kehunut sitä yhdessä vaiheessa pingviiniä nyt tässä, että... Pingviinillä oli vähän vaikea tuo CT-puoli, mutta nyt näyttää sitten, että losahtelee vähän eri tahtiin. 11-5. Ja nyt siellä on ne aseet taas. Mitä tekee Patekodi boss? Mihin lähtee pitää? Ja pamsuttaa Patekoodin! Sappi ottaa Tuukin! Huhhuh. Ai, vittu tuo on paha kun tullaan tuolta savusta. Reiska. Reiska ei voittanut Tillistä. Mutta pingvini ottaa sitten Tillikseen alas ja 4 vastaan 2, 3 vastaan 2. Poksuja todella heikoks. Monni P tiputtaa Pamsuli 2 vastaan 2, mutta Poksi on edelleenkin heikkona. Pommi on nyt mukana. TT-pelaajat on molemmat tuolla pihalla. Sitä Poksi ei voi tietää. Kuuntelevat, että... Näyttäisi, että ollaan varauduttu siihen kuitenkin, backside läntti laitetaan, että... Oli savu vielä mainiin. Tämä oli kyllä... En hoksannut kattookaan, että siellä oli vielä utia ja nyt on tietoa, että siellä on porukka. Sappi ottaa molemmat! 12-5! Sapille 3 hiparia jää tuosta duelista ja... Mikä pankki on nyt tällä Pigmoveisilla? Huhhuh. Voiko pankiksi sanoa?
No joo, se on Kultapossua ryöstetään vasaralla tässä vaiheessa. Joo, ei tuossa taida pankin johtajakaan antaa rahaa lainaa. Ja nyt tulee... Onneksi Pamsuli otti patekoodin, mutta Boksi ottaa pingviinin. Ai että, nyt oli vähän semmonen... Vähän turha ahne. Eikö ollut vähän sen olone, että... Ehkä olisi pitänyt vähän niinku maltillisemmin vetassa tuo tilanne. Tuukki tietää, että punaisella on nyt hiippari. Kumpikin ottaa vähän hiparia nyt toisistaan. Pamsu valmiina tuohon oikein kulman. En tiedä. Nyt se onneksi vaihto paikkaa Monni P kuitenkin pois tuosta lähikulmasta. Aika lailla 30 sekuntia alkas olleen jäljellä. Jotakin pitäisi alkaa tekemään. Aalle mennään splitti. Ai. Kyllä Pamsu ottaa Boksun! Pamsu tietää, että Hevenissä on, mutta vittu Reiska kattoo ihan väärää suuntaa. Molemmilla oli muna kädessä. Pamsu jatkaa avikalla näitä otteita, mutta 1 vastaan 2 ja todella heikkona. Ja selkään pääsee Monni P ja 12-6. Joo. Pankkia ei ihan hirveästi Boksilla kuitenkaan ollut tässä. Ei, ja Tuukila on nyt AVP tuolla Bigmovesin puolella. 1 roundi jätkät. Anteeksi, että mä oon vähän puolueellinen, mutta varmaan aika moni CS-kenensä tietää meikäläisen, että Boksi on meikäläisellä todella lähellä sydäntä, vaikka mä arvostelenkin joskus niitä aika rankkalaa kädellä. No sitä parempi syy arvostella, kun omia voi aina vähän syyttää. Joo, mutta silloin ei vitti tulla käymään voisessa. No se on ne. Varsinkin seuraavana päivänä on vähän mielenkiintoisempi. Ja Noveri, ammu pää irti siitä. Ei ampunut Noveri päätä irti. Kyllä me se kestetään. Ai, Patekoni sai Noverin nyt, mutta Sapphire treidaa. Täällä on Boksu valmiina kontrollissa. On. Ai saatana, sinä Reiska just väärää aikaa oli hyppynyt Sapphire, ota se. Ai saatana, tää lörisee nyt käteen. Tää oli ihan 2 vastaan 3 vielä. Pingviini hyvä! Pingviini hyvä! Anna palaa! Pitäis olla viimeisestä tietoa, että on... Kyllä on varmasti tieto. Poltto meni nyt sinne eteen ja nyt on näköhavaintokin, että missä on viimeinen? Kyllä! Boksi ottaa! 13-6 oli kyllä niin aivan vitu hieno peli Boksilta. Sarja 2 kaatuu. 2 kartasa 2-0 ja nyt uskallan sanoa, että Boksi on playereihin matkalla. Huhhuh. Olipa Todella vaan tärkeä jännitysnäytelmää. Huhhuh. Tuo oli vähän tiukempi se ansientti, mutta Boksille tää sopi todella hyvin tämä, että Big Moves halusi pelata nuke. Joo. Huhhuh. Olipa vaan vittu. Oli kyllä hienoa peliä. Mutta ei kai siinä. Näihin tunnelmiin sitten ensi kertaa. Katsotaan milloin seuraava striimi on. Ja kiitos Antsa. Joo, ei mitään. Kiitos. Kiitos myös sinulle. On. Mukava oli taas pitkästä aikaa päästä vähän tälläkin puolella pyörähtää. Joo.
Mutta ei mitään, niin se on kuule katsojat, hyvää yötä ja ensi kertaa.